Ja mistä tahansa ihmisestä ihan tosta noin vaan ei voi tulla luuseppää, niin kuin susta on tullut. Varsinkin jos haluaa käsitellä karhun luuta. Se ei ole pelkästään tämä lupa valmistaa, vaan sitäkin aikaisemmin on pitänyt todentaa, että kun näinkin pyhän eläimen jäämien kimppuun käydään, niin silloin ollaan oikealla asialla. Joo, kyllä se koko tämä prosessi on ollut semmoinen hyvin monimutkainen ja mielenkiintoinen. Ja juuri nimenomaan törmäsin siihen, että ei riitä se, että haluaa karhunluuta, vaan täytyy olla myös viralliset sykkeen, eli Suomen ympäristökeskuksen niin lisenssit sitä varten ja anoa, että ne luut saa ja että itse saa sitten tehdä niistä. Että se vaatii sen lupaprosessin, mutta se on ymmärrettävä, koska karhu kuuluu niin kuin A-luokan siteisen kansainvälisen niin kuin säännöstön piiriä, ei ole uhanalainen eläin, niin sen takia siinä on tämmöinen tarkka valvonta, että se ei ikään kuin erehdy niin kuin rikollisille poluille, että mentäisiin pyytämään joltain, että ammutko karhun mulle, niin mä tekisin koruja. Vaan kaikki on valvottua, koko prosessi on valvottu. No siihen arvokkaiden elikoiden joukkoon se karhu kuuluu, mutta sulla Jukka Hynninen on ihan oma suhde tähän mahtavaan eläimeen. Kerro nyt, minkä takia se oli, että karhu otti ja vei sut parisen vuotta sitten. No ensin vei hirviä ja sitten vei karhua, että mä kävin tuon eräkoulun tuossa kun töistä sain kenkää ja mietin, että jotain pitää vielä tässä tehdä, niin mä sitten sen eräkoulun kautta löysin tämän niin kädentaidon uudelleen ikään kuin ja luun työstön ja mä yhdistän niin kuin jalometalleja ja tätä luuta ja sitten jossain vaiheessa tuli mieleen, että hetkinen, että se karhuhan kuuluu niin kuin Suomessa niin kuin mytologisesti myös niin kuin ehdottomasti tärkeimpään eläimeen, eli suurin petoeläimemme. Niin mä sitten rupesin sitä niin kuin miettimään ja niin kuin Andy McCoy sanoi, että oot tarkka mitä mietit, että se toteutuu, niin mä rupesin jahtaamaan sitä karhunluuta ja se oli sitten pitkä reitti tuolta Joensuun riistapiirin ja valvojien ja kautta, niin sitten mä päädyin lopulta Wärtsilän riistamiesten puheisiin ja he olivat ampuneet karhun, niin mä onnistuin sieltä sitten saamaan luut ja se oli ihan tosi iso sattuma, että niitä ei yleensä saa helposti. Nyt me ollaan sun verstaan puolella, me ollaan sun kodissa, mutta me ollaan sun verstaan puolella. Nyt kävellään sen takia, että nämä luut tuli nyt niin kovasti puheeksi, niin sen pöydän ääreen, missä niitä karhun luita. Mä en tiedä, miksi sä tätä Jukka Hynninen sanot, mutta olohuonehan tää on ja ruokapöytähän tää on, missä nämä luut on. Otas kätees nyt siitä luita, jotka näyttää siis vitivalkoiselta. Joo, eli nämä on valkastuja. Nämä on 35% vetysuperoksidille valkastuja, mutta ei liikaa, koska ei saa polttaa niitä. Mutta että näistä yritetään saada se rasva pois, koska karhu on niin rasvainen eläin, että kun se kerää ainoastaan sitä talven nukkumista varten vararavintoa, niin nämä luutkin on täynnä niin kuin rasvaa. Että tässä on kauhean siis monen paksuista luuta. Saako näitä kopautella tällainen vastakkainen, niin mitä tahansa kestää. Kyllä. Tässä on vahvempaa luuta ja tässä on ohuempaa luuta. Mistä tämä näin ohkainen luu karhusta? Nämä on niin kuin tavallaan niitä olkapäin, vähän niin kuin meidän solisluita tai semmoisia, että tässä on niin jalan ylä- ja alaosan luut ja sitten niin kuin rintalasta niitä kiinnikelluita ja kaikkea tämmöisiä niin kuin meissä ihmisissäkin on, niin karhuhan on niin melkein kuin ihminen. Sanotaan, että karhulta puuttuu vain peukalo, se on muuten niin kuin ihminen. Että jos se luut laitetaan maahan, niin se on yksi syy varmaan, minkä takia karhu on ollut niin todella pyhä ja arvostettu eläin, että nimeäkään ei osaa, niin kuin saa sanoa. Silmistäsi näkee, että kyllä sä oot niin kuin karhun viemä. Se taisi olla niin, että se oli se hirvi vaan semmoinen nopea kynnys sulla kohti karhua. Joo, kyllä se oli tälle tullut tämmöinen karhu ADHD ihan selvästi, että tämä on niin kuin lapasesta lähtenyt tämä koko homma, mutta tämä on ollut tosi mielenkiintoista, koska tähän liittyy myös se perinne, eränkäynti ja sitten se, että mun lopputyöaihe oli niin kuin tämä paikalliskulttuuri ja niin kuin jätteestä muotoilutuotteeksi, koska hyvin monta kertaa ja 90% niin luut menee monttuun tänä päivänä. Ja melkein turkit ja kaikki muukin, paitsi ei karhulla tietysti, ne otetaan kyllä talteen. Kuinka pitkälle sä uskot sen kaiken, mitä noin niin kuin mytologisessa mielessä karhusta puhutaan? No mulla on semmoinen asenne lähinnä, että kun mä oon liikkunut näissä tämmöisissä samanistipiireissä myös, että en mä sitä sillä tavalla niin kuin nyt sillä tavalla uskontona pidä, mutta mä suhtaudun siihen sillä tavalla, että jos sanotaan modernissa vaikka psykologiassa tai muussa, että mikä tahansa, mikä auttaa niin kuin ihmistä, joka tekee ihmisille niin kuin hyvää,
niin silloinhan sitä voidaan niin kuin uskoa. Että onhan Suomessa olemassa karhu-uskontokin ja tämmöinen, mutta ehkä mä oon siihen myyttisyyteen ja siihen eräpuoleen niin kuin enemmän sitten kuitenkin kiinnostunut. Mutta kun ne liittyy niin saumattomasti toisiinsa, eli luonnon kunnioitus, sehän se on se kaiken takana, eikä mikään tietty uskonto tai uskomus, vaan että kunnioittaisimme luontoa ja koska näitä on niin vähän, niin käsiteltäisiin niitä hellä varoen niitä eläimiä. Mutta nyt kun me ollaan tähän päästy, niin palataan vielä takaisin tonne sun pajalle, koska olisi kauhean kiva päästä radiossakin kertoa, vaikka ei nyt mitään näy, mutta parhaan taitoni mukaan tietysti kuvailen. Sulla oli semmoinen, tossa on noin napit. Joo. Napeilla tarkoitan siis, isoin on tuommoinen 5-senttisen kokoinen ja sitten siinä on tuommoisia C-vitamiinitabletin kokoisia 3 kappaletta. Tämä on nyt välivaihe, mutta hyvin tärkeä välivaihe. Joo, tässä vaiheessa tehdään yleensä niin tai minä teen, ei yleensä tehdä, kun mähän on ainut, joka tekee näitä Suomessa, näitä karhuluusta tällä hetkellä, niin se materiaali ensin tehdä levyyksi ja sitten siitä tehdään tämmöisiä nappeja tai sitten suunnikkaita tai mitä tahansa, mitä on suunnitellut tehtäväkseen. Ja ne pitää sitten kiillottaa ja sitten mä hyvin usein ne myös alipaineistan, eli käytän semmoisessa hartsissa, että se tavallaan lainausmerkissä se stabiloituu se luu, että se ei halkeile, koska se on elävää ainetta, se on alttiana niin kuin ilman kosteudelle ja kaikille muulle ja sitten kun mulla on monimutkaisia näitä rakenteita, niin tässä joutuu tekemään tämmöistä ennen kuin päästään siihen kaiverrukseen ja siihen lopulliseen. Niiden pitää olla täysin peilikiiltäviä, että siihen voidaan kuvioita rakentaa. Tätä ennen sä oot jo jonkun aikaa krouvimpaa työtä tehnyt sun pajallasi tuolla Lavajärvellä. Ja nyt me ollaan siis ihan keskustakämpässä, joka on siis pikkuhiljaa varmaan, mä luulen, että luulta ottanut tilaa täällä sun kodissasi. Kerros nyt kaikista näistä ympärillä näkyvistä työvälineistä, joista siis yksi on tällainen sun ihan itse rakentama, koska siis luupölyä, tämmöinen hiomakammio, mihin liittyy sitten kaikenlaista imurinputkea ja muuta vastaavaa. Ja sitten tässä mun edessä on semmoinen arsenaali pihtejä, että tässä niin kuin moni hammaslääkärikin tulisi ihan äärimmäisen kateelliseksi. Ja hammaslääkärit sinänsäkin liittyy tähän hommaan, että täällä on tämmöisiä porannäköisiä pieniä työkaluja. Yhdenkin tie on ollut koko lailla pitkä noin ajallisesti ja matkallisestikin Amerikasta ja parin vuoden vartoamisen jälkeen sun työhuoneeseen päätynyt. Mutta millainen materiaali tämä on työstää? Luu on tosi kova, siis riippuu vähän siitä, miten sitä käyttää, mutta se on vähän niin kuin voitaisiin kuvitella terästä tai lasia. Et kun se hiotaan ja se vaatii semmoiset todella terävät ja pienet terät, millä sitä kaiverretaan. Merimiehet kaiverisi aikanaan laivamatkojen aikana sitä semmoisilla terävillä piikeillä ja musteilla sitten värjäsivät kuviot, samaa mitä minäkin teen. Lappilaiset käytti lepästä tehtyä punaista, leppähän tarkoittaa punaista niin kuin väriä. Semmoisella värillä kirjailivat kaikkia töitään ja tässä on niin kuin hopea- ja kultasepän työvälineet periaatteessa niin kuin käytetään suurennuslaseja, pihtejä, kaivertimia, kaikkea semmoista, mikä liittyy siihen. Kuka sua on opettanut vai kantapään kautta? No, mä oon ollut utelias. Mä aina kun kuulen, että joku on joku opettaja kultaseppä, niin mä hyökkään kimppuun ja kysyn asioita tietysti niin paljon kuin haluat mulle kertoa. Ja sitten mä oon lukenut paljon, opiskellut tosi paljon, että mä oon varmaan viime vuosina lukenut mitään muuta kuin karhu ja hopea seppäkirjallisuutta, koska niin se pitää niin oppia, tai sitten pitäisi mennä kouluun, mutta mä en viitti enää muutamaksi vuodeksi lähteä, että mä teen tätä yhtä sektoria, niin mä saan tähän kyllä tietoa ja mä oon jo oppinut niin paljon tästä, mutta aina tai jokainen päivä uusia, aina joutuu tekemään uusia työkaluja, uusia ongelmia ratkomaan, että tämä on semmoista pellepelottoman hommaa vähän. Onko nyt niin, että karhun kimpussa sä vietät loppuelämässä? No jos mä vaan niitä karhuja saan lisää, että se on sattuman kauppa, että lisenssi, jonka mä joudun 2 tuntia sitten postiluukosta pötkähti, niin se koskee tätä 5 kiloa ja 320 korua. Ja mulle on sitten jatkolisenssi siihen, josta mä teen ehkä erikoiskoruja sitten. Mutta sitten se, kun on hävinnyt, niin se lupa on ohi ja se revitään ja sitten sitä sarjanumeroa ei voi käyttää. Ja sitten kun tulee seuraava otso, ehkä niin mesikämmän, niin sitten mä teen saman rullenssi uudestaan, että jokainen on tapauskohtainen, jonka haetaan uudet luvat. Sen verran mä Jukka Hynninen pakitan tässä prosessissa vielä taaksepäin, että tässä vaiheessa tämä on varmaan suhteellisen pitkäpiimästä ja pitkäjänteisyyttä vaativaa tarkkaa työtä, kun sä viimeistelet tämän. Mutta tästä kun mennään aika monta vaihetta taaksepäin, niin siinä on se vaihe, milloin on hoppu.
hoppu. Eli kun kaataja on kaatanut karhun, niin mitä tapahtuu sitten? No yleensä siis eläin viedään sen jälkeen, ja samoin karhu se viedään lahtivajaalle, seura sen yleensä ampuu, että sitä ei niin kuin yksityinen ammu, vaan seura anoo sen luvan. Ja se viedään sinne, se teurastetaan, se tarkastetaan lihaa, lääkäri käy tarkastamassa lihaan ja sitten se luut erotetaan ikään kuin lihoista ja sitten ne luut menee todennäköisesti johonkin koppaan ja joko ne ennen perinteisen tavan mukaan vietiin peijaisissa niin kuin pyhän puun juurelle ja samoin kallo, mutta tänä päivänä se varmaan on sillä tavalla, että ne menee monttuun. Mutta kun sä päätät siihen luuhun tarttua, niin kuinka se sitten menee se hoppu? No se hoppu menee silleen, että sitten kun se tulee laatikossa mulle tai mä käyn sen jostain hakemassa, niin sitten kiireesti keittämään ne ja pätkitään päät pois ja yritetään saada niin kuin putkiluita niistä, että siitä se ydin tyhjennetään ja yritetään saada rasva pois ja sitten sen jälkeen se voi jäädä laatikkoon niin kuin ottamaan ja se voikin seistä vaikka vuoden siinä, niin se tekee vaan hyvää sille. Sitten mä siirryn siihen seuraavaan tekovaiheeseen, että ensin pitää varastoa kerätä ja sitten sen jälkeen sitä varastoa ruvetaan tekemään levyiksi ja kappaleiksi.